Miroslav Gusdek. Turkildsen heitti, astui yli ja näin siis Tšekin Miroslav Gusdek. Hän ei tällä hetkellä ole vielä saavuttanut sellaista tulosta, että olisi menossa jatkokierroksille. Se pitäisi varmistaa ensin ja saman tien voisi rääpästä vaikka oman ennätyksen. Keihäs kartaa kovin korkealle ja tulee 81,5. Näytti siltä, että se karkaa hieman liian korkealle, mutta voima oli takana sen verran, että tästä tulee hänelle todella hyvä tulos. Nimittäin Gusdekin tämän kauden paras heitto on kantanut 83,71. Eli hän ohittaa jopa Saksan Christian Nicolain ja menee näin 6. maanmiehensä Jan Selesnin jälkeen. Erittäin hyvä heitto, 81,40 ja Gusdek on 6. Seuraava heittäjä on sitten Saksan Christian Nicolai. Voitti 8 vuotta sitten juniorien Euroopan mestaruuden ja nyt hän on tuloksella 80-85 kilpailussa 7.